Hyvää iltapäivää Helsingin kirjamessut ja tervetuloa Elisa kirjan osastolle. Meillä on vieraana Juha Vuorinen, menestyskirjailija ja kaiken lisäksi vielä kustantaja. Joku voi miettiä, että mitä tekemistä Elisalla on kirjojen kanssa. Se vastaus on, että hyvinkin paljon. Elisa on nimittäin Suomen suurin äänikirjojen verkossa myyjä. Eli siellä on 300 nimikettä, jotka voi ladata verkosta äänikirjoja, ja lisää tulee koko ajan. Tuorein äänikirja siellä verkossa on eilen sinne ilmestynyt Juha Vuorisen Kaksipäisen Vekaran varjossa. Menikö nimi oikein, ja jos meni, niin mistä oikein on kysymys? Nimi meni aivan oikein. Ja tässä on semmoinen erikoisuus, että tätä ei ole saatavana kuin vain äänikirjan muodossa. Ja mä haluaisin sen verran korostaa, että perinteinen äänikirjahan on sellainen, missä on joko kirjailija tai näyttelijä lukee sen. Mutta tässä mun, kun kustantamainen nimi on Diktaattori Oy, niin meillä kaikki tehdään ehkä numeroa vähän isommalla. Mulla on vain 24 näyttelijää tässä mun äänikirjassa. Ja näyttelijät ovat muun muassa Jumalan roolissa Oiva Lohtander, Pirun roolissa Mikko Kivinen, Himmlerin roolissa Pirkka-Pekka Petelius, Bormanin roolissa Ismo Leikola, Hitlerin se vaimo, josta ei ole historialehdille kirjoitettu niinkään paljon, tuo mustaihoinen, kohtuullisen isokokoinen nainen, häntä näyttelee Ritva Oksanen. Sitten siellä on, Ismo Leikola oli siis Borman, Jone Nikula on Julius Streicher, Raimo Häyrinen vetää erittäin uskottavan Mengelen roolin. Ja kyllä siellä on. Sitten mä otin sinne vähän salkkaritähtiä myöskin. Mun mielestä on hienoa pistää salkkareista tuttuja näyttelijöitä näyttelemään Natsi-Saksan kauhuja. Ja sit sun aikaisemmat romaanit, niin niitä, onko niitä taas saatavana muussa kuin printtiversiossa? Ei. Jos joku maksaa tarpeeksi, mä voin kännissä kertoa korvaan sen kirjan tarina, mutta ei muuta. Eli sulla on niin eriytynyt tämän printti ja sähköinen puoli. Onko tämä harkittu strategia? Mun mielestä on kiehtovaa. Mä oon pyrkinyt kaikissa asioissa tekemään asiat eri tavalla. Jos ajatellaan vaikka Juopunut päiväkirjan ensimmäistä pokkaripainosta, niin siihen painettiin tällainen laatusertifikaatti kanteen, missä luki luonnon tuote, 100% täyttä paskaa voidaan hävittää polttamalla. Ja siellä oli sormenjälkiä sisällä sun muuta. Ja sitä on myyty lähes 150 000. Et mä oon aina koittanut mennä ehkä vähän niin kuin vastakarvaan. Sama kuin nyt on tekeillä työn alla käsikirjoitus Juoppohullupäiväkirjan elokuvasta. Siitä tulee täysin erilainen kuin mitä nyt tämä perinteinen leffagenre. Ja mun mielestä tämä äänikirjamaailma, okei, tämä on tietysti kiusallinen tilanne muille kustantajille, koska jos he tekevät samalla tavalla kuin mä teen tämän, niin niitä äänikirjoja pitää myydä siis aivan hirvittävästi, koska tämmöisen produktion budjetti liikkuu varmaan jossain 50-75 000 euron välillä. Sulla on mielenkiintoinen historia paitsi kirjailijana, niin myöskin kustantajana, omakustantajana, ja sulla on ollut hyvin omituisia tai erilaisia jakeluteitä myöskin. Onko ne ollut pakon sanelemia vai pelkkää liikemiespainon ohjaamia tapoja tehdä enemmän rahaa ja sitten jakaa sitä myöskin hyvän tekeväisyyteen? No ensinnäkin se, että mulla on paljon sellaisia lukijoita, jotka eivät muuten ole kiinnostuneet kirjallisuudesta, jolloin mulle on ollut loogista se, että esimerkiksi pari vuotta sitten mulla oli Siva-ketjussa myynnissä mun kirja, ja pelkästään siellä Sivoissa oli kahta mun kirjaa. Muistaakseni niitä myytiin, että kahta kirjaa kesän aikana lähes 100 000 kappaletta. Kahta kirjaa Suomen Sivoissa. Musta on tavallaan kaunista ajatella, se on sellainen poikkileikkaus Suomen suvesta, että ostetaan mäyräkoira, lenkkimakkara ja Juoppohullun päiväkirja.